Tietoja päästään nyt sitten tarkastelemaan joko tuplaklikkaamalla täältä haluttua riviä tai sitten klikkaamalla täältä kuvakkeen kohdalta. Eli nyt ollaan sitten toimijan tiedoissa. Täältä yläreunasta löytyy välilehtiä. Perustietojen lisäksi löytyy dokumentit ja muistiinpanot. Eli sellaisiakin tänne on sitten jokaiselle toimijalle mahdollista tallentaa. Täältä perustiedoista. Nähdään nyt sitten toimijan nimi tuossa, ja heti sen alta löytyy toimijan tyyppi, eli tässä tapauksessa nyt verotusyhtymä. Noita perustietoja päästäisiin muokkaamaan täältä kynän kuvakkeesta, ja sieltä löytyy sitten eri välilehdiltä eri, eri tiedot, mitä voi sitten lisäillä. Ja sitten täältä löytyy tämmöinen karttapainike. Ja siitä kun klikataan, niin siirrytään tänne karttamoduuliin. Ja täällä on nyt sitten suorituksena automaattisesti se kyseinen toimija metsänomistajana. Eli tarkoittaa nyt sitä, että kartalla näkyy vain sen yhtymän kiinteistöt ja kuviot. Ja takaisinpäin päästään aina täältä, täältä painikkeesta klikkaamalla nyt sitten kun tämä yhtymä metsäläiset oli jo lisättynä siihen asiakkaat ryhmään, niin se nähdään täältä siten, että täällä on tämä asiakastiedot laatikko. Jos tämä ei olisi vielä täällä asiakkaat ryhmässä, niin se pystyttäisiin lisäämään täältä plussan kuvakkeesta. Nyt kun siitä klikkaa, niin täällä on vielä vaihtoehtona tuo puunostajatiedot. Eli tälle nyt pystyttäisiin vielä se puunostajarooli lisäämään halutessamme. Sitten täältä asiakastiedoista. Jos kynän kuvakkeesta painetaan, niin päästään niitä muokkaamaan. Eli täällä nyt sitten löytyy vielä tarkempia tietoja, kuten vaikkapa noita tilinumeroita tai muita. Ja nyt sitten kun tässä yhtymässä on jäseniä omina toimijoinaan, niin ne löytyy täältä organisaation jäsenet-osiosta ja toinen näistä yhtymän jäsenistä onkin tänne merkitty yhteyshenkilöksi. Ja voitaisiin nyt vaikka jopa kurkata tuota Marja Metsäläinen toimia, miltä se nyt sitten näyttää. Eli tuplakikkauksella päästään tarkastelemaan sitä. Ja täällä nähdään, että nyt on kyseessä henkilötyyppinen toimija. Sitten täältä löytyy kiinteistöt-osio. Eli tällä Marja Metsäläisellä nyt on sekä omistusta tuolta yhtymän kautta, mutta sitten myös täällä omassa omistuksessa yhdeksän kappaletta kiinteistöjä. Sitten täältä löytyy myös puukauppa- ja metsänhoitoosio, eli kaikki työmaat, jotka liittyy tähän omistajaan, ja samoin sitten tilaukset ja ostot, jotka liittyy tähän omistajaan. Ja kaikkiin näihin työmaille, kiinteistölle, tilauksiin niihin päästään aina klikkaamalla sitten täältä. Eli jos haluttaisiin vaikka tämä Simola kiinteistön tietoja tarkastella, niin klikataan tuosta kuvakkeesta, niin päästään kiinteistöt moduuliin kyseisen kiinteistön tietoihin. Ja samalla tavalla, jos halutaan tätä työmaata tästä tarkastella, niin tuplaklikkauksella päästään puukauppa- ja metsänhoito-osioon ja tälle kyseiselle työmaalle.